Edjard? Kyllä olen. Täällä on tuossa. Ja kaikki Mystic Gamefit, tervetuloa. Pelaan kaksi peliä. Crazy Games. Ensimmäinen on We Become What We Be. What We Become What We Behold. Oh, tätä mun TV:ssä. Oh! Mutta joo, play. On pouta juttu. Noniin. We Become What We Behold. We shape our tools and then our tools shape us. Us. Marshall Miss Luhan. Ja tässä boom. Olet klikkata. Tässä ei ole ääniä. Hetki, tässä ei ole ääniä. Pum, ääniä. Joo, ääniä, noniin. Voi painaa tätä tappi. Ja pum. Just a normal peep. Oh, cricket. Hetki, mä osaan cricket. Little cricket, sydän. Nyt on 3. Hetki. 3. Pum. Ha. Okei, okay, too many crickets. Too many crickets, ha? Liikaa cricketsia, ha? Ei ole ikään liikaa cricketsia. Okei, okay, that's too many crickets. Okei. Okay. Tuossa hattu jatkaa. Oh, nice hat! Oh! Yeah! Oh! Ihmisillä on hattuja. Oh, mikä nää on? Ha? Gross! Go get a room! Oh no! What are you about me? What the? You gotta catch him doing something interesting. What the? Mikä tuo huuto oli? What the heck? What the heck? Jääpä lopeta! Okei. Okay. Mikä? Never mind, hats aren't cool anymore. Mitä? Ei! Ei! Mä tykkäsin hatuista! Wow! Oh my god! Christ! Square attacks! Oh no! Oh no! Mä pelkään! Trigger fear squares! Oh no! Mä olen nyt vihanen. Vihanen jätkä! Oh no! You gotta catch him some interesting. Okay. Okay. What the? Square snap circles! Oh no! Oh no, me teemme kaikki hiljaiseksi! Mitä? What the? What the? Tuossa pää! Who tunes in watch people getting along? Minä! Mä tiedä, kun ihmiset tulee iloiseksi. Katso häntä! What the heck? Kuka? Oh my god, huuda! Circles hate squares! Oh no, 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 no! Oh no! No! Oh no! Squares hate circles! Squares hate... Oh no! Kaikki huuda! Just missed it. Oh god, kaikki huutaa! Lopettakaa! Circles hate squares! No, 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 no! Lopettakaa! You're gonna catch them yelling at others. Okay, okay, okay. Oh god. Almost everyone hates everyone! Oh no, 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 no! Katso! People is boring! Violence goes viral! Mikä tää tarkoittaa? Hetki, nuo kaksi huolet, että ympyrätä neljöt tulee takaisin ystäviksi! Mutta ei! Everyone hates everyone! Onko tää mun syytä? Tää taitaa olla mun syytä!
Oh no! Everyone hates everyone! Oh no, no, no! Oh hei! Hei, tuossa jätkä taas! That ain't cool no more, haven't you heard? Kyllä olen. Täällä on tuossa. What the heck? What the? Oh. Be scared! Be angry! Oh no! No! What the heck? What? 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 What the heck? What? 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 Be scared! Be angry! No! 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 What the? What? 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 What the heck? What the? Be scared! Be angry! Mun syytä, kaikki kuolee! Be scared, be angry! Hetki, olemme diakonessa! Wow, olemme diakonessa, joka oikein selväskin! We... Wow! Be scared! Be angry! Created by Nikki Case. Nikki Case? Mahtava peli! Mahtava peli! Many thanks, playtesters. Add to Patreon supporters. Oh, Patreon supporters? Nice! Patreon ihmiset ovat mahtavia! And last but not least, thank you for playing! Ole hyvä! Ole hyvä! Oh no! Kaikki on kuollut. Hetki, tossa se jätkä. Aa. Ja katso, kun ne kaikki kaverit kuoli. No, vai ehkä ne on kaverit, mä en tiedä. Ei, Cricket syö takaisin. Perkku vaan. We become what we behold. Matopeli. Seuraava peli! Kaikki, mistä Gryffindor? Tää on vieläkin se sama video, sori. Ollut tuo erilainen video, okei. Tää seuraava peli on nimeltä Seven Days in Purgatory. Siis mä näin tämän pelin video kauan sitten Dancy DMin kanavassa. Ja tässä pelissä niinku mon kuolema. Ja mä saan päättää melkein ihmiset heaveniin tai heckiin. Siis joo, me joksi. A blue. Ja uskon, että tää on niinku mä uskon, että niinku, tässä on 7 päivää tässä pelissä, luulisin. Mä osuin kauan sitten, kun se... Day 1, joo, tää on päiviä. Ja 7 niitä. Hei, 3. Good morning, I'm Death. You must be the new inspector. Mä en tiedä, mistä sä puhut. Mä oon pelkkää jätkää, jotka tekee jutfioita. Mitä nytten? So I got long line of dead guys right out here. See? Ei mä en nää. Mä nää vaan sut. Your job's easy. You get to decide how they spend the rest of eternity. Ne on ikuisesti hekissä tai hevenissä. Okei. Okay. If you look down where your mouse cursor for a second, you see your rulebook. I recommend you read it. Okay. Luetaan se. And you see those 2 buttons up there? Yeah, press those babies to send people off to the good place or bad place. Well, that's all. Hit that bell when you're ready for me to send people. Oh, and good luck, man.
Okei. Okay. Siis. Oh. Nice. Primary. Okei. Okay. Source fetters. Virtuals and sins. Sins and virtuals and sins. So with more virtues should be sent to the good place. A souls with more sins to the bad place. Yeah, with souls has a perfect balance of virtues and sins, you may decide their fate. Jos sä tiedät mikä perfect balance on, se on niinku sellainen niinku jutut on saman verran, niinku vaikka on kaksi juttu, kakkuja viisi, sipsejä, on kakkuja sipsi, okay. Kakkuja viisi, sipsejä on sipsi, kakkuja viisi, sipsejä on viisi. Ja sä saat sitten valita, kenelle sä annat sen. Niinku mä saan, niinku kuunnella, niin on yhtä paljon huono juttu ja hyviä juttu, mä saan valita meikö ne hekki tai hevelin. Noniin, otetaan. Okay, I'm start sending some villas. Voisiko tää sininen nappi on heaven ja punainen nappi on hekki, luulisin? Kutsu se kello, hieno kello. Oh, se liikkuukin. Hei, jämä, hieno hiuksi. Jeez, got some lights on in here, dude. Hei, kiitos. Kaas on saman verran huono juttuja. Hyviä huono juttuja, siis mä saan vie... Me heaveni, jämä. Hän yksi juttu, yksi huono juttu, mä sain valita, mennähän menee. Heaveni, jämä. Noin. Tulkaa. Oh, vielä nainen. I don't want to be dead. Can I go home? Mä vien sut sun uuteen kotiin, jämä. Katsotaan. Saman verran? No, no, sua saman verran hyviä huono juttuja, mutta mä vien sut hekkiin, koska mä katson mitä tapat. What the heck? Siis mä puhutan ihmisiä ja sitten on hekissä. Aika raakaa. Hei! So, what's going on here? Everything been so confusing. Älä huoli, kaikki kyllä paranee jo. Vaan hyviä juttuja! Tää on tosi hyvä ihminen! Ei yhtään huonoja juttuja! Haluaisitko vaan hyviä juttuja sen elämän aikana? Nice! Noniin, seuraava! Hei! Jeez, got some lights on here, dude. Noniin, lazy. Sä oot laiskari kuin minä, mut sun pitää pakko mä hekkiin, koska enemmän punaisia tekstejä kuin vihreitä. Punaiset tekstit on niinku huono juttu ja siniset ovat... Ja siis punaiset on huono tekstejä ja vihreät ovat hyviä. Noniin. Oh my god, kalju ihminen. Jeez, got some lights on here, dude. Mä kuulin sitä jo ennenkin. Jäbä, paha. Sä oot paha ihminen. Onko se mieltä jo, liikkuuko tuo kello? Hei, se kello liikkuu. Nice. Hei, jäbä, sä oot... I don't want to be dead, can I go home? Ei, sä met uuteen kotiin. Sä oot hyvä ihminen. Hyvä työtä. Mene heaveniin, sä oot hyvä ihminen. Miks kaikki musiikki loppui? Oh, kello oli tasan. Hey, we can go home now. Okay, nice. See you tomorrow, bro. Man, bro. Miks sä oot bro? Day one. Proceed. Kuusi ihmistä. Mistakes nolla. Minus. Okei, okay, siis kuusi ihmistä. Jos mä saan kuusi ihmistä, on okei, kuusi ihmistä, että kun 60 euroa. Jos mä saan mistake, mä saan jotain miinus euroja. Siis yksi yhdestä kuin 10. Siis mä saan, jos mä saan yksi mistake, se on miinus 10 euroa. Okei. Okay. See you tomorrow. Yeah, balance. 60. Noniin, meoksi. Day 2. Woo! Hei, kuolema mitä menee jäpä. Ei, nice to see you again. Joo, kiva nää sutkin. Älä se mua proxy. You did pretty good yesterday. You can do all that again, can't you? Joo. I heard about the cardinal virtues and cardinal sins or something could be important. Okay. Your rulebook could be updated. Give it a read and smash the bell when you're ready. Okay, katsotaan. Oh, uusi juttu. Oh, siellä kaksi ja tuossa on yksi. Nice. Okay, virtual sins must be sent to the good place regardless. Sin must be sent to the bad place regardless. Okay, tässä on kaikki hyvät sins, the worst sins. Okay. Hateful. Okay, mä laitan alimaisia ensin, sitten ylimäisiä viimein. Okay. Hateful. Pitämme hateful, selfish, greedy, stole, ja murdered.
Hyvä juttu, toi... Fed the hungry, adopted a homeless baby, a child, saved a life, donated money to charity, nice, fought for their country, nice, Darien Wirth, nice, hyvä juttu ja huono juttu, nice. Noin, valmis. Okay, I'm sensitive filosofin. Noin, tuo ihmisiä tänne. Mä haluan nähdä niitä ihmisiä. Hei, sun hieno kampaus siellä. Is it just me or is it kinda warm in here? Älä. Okay, huijasi. Save the life. Okay. Sä menet hyvään paikkaan. Sä pääsit yhden hengen. Heipa! Hyvä alku. No niin, hyvä alku tää päivällä. Hei, kalju mies, mitä menee? I'm so confused. Niin minäkin. No, katsotaan. Stole. Sä varastit? Niin kun tässä lukee, jos varastaa, pitää viedä pahaan paikkaan, vaikka teet paljon hyviä juttuja. Hei. I know what my paper says, but I swear I never murdered anyone. It's a huge mistake. Please. Sorry, mutta mulla on pakko seurata sääntöjä. Mä en voi saada spotkot. Olen pahoillani. Tuntuu pahalta. Tai seuraava. Hei! Oh my... Oh, tuo on iso hymy. Is it just me or is it gone? Come on. Selfish bull... Selfish! Täällä on huonoja ihmisiä tää paikassa! Wow! Noi seuraava! Hei vielä mies! I'm so confused! Niin kaikki ovat noin. Stole, sä varasit ja oot laiska! Häkkiin! Kaikki menee nyt hyvin! No ei niin ihmiset, jotka menivät häkkiin. Noin! Oh hei! Outo näköinen naama. Is it just me or... Oh my god! Sä pelastit yhden ihmisen elämän. Mene hevenin! Nyt kilotas tasan. Ai seuraava! Oh, hetki. Kilo... Oh, is me... Okei. Noniin, katso nyt sulla on selfish. Selfish? Sä oot selfish? Mene alas hetkiin, nainen! Boom. Oh hey. And that was the last person for today. Yeah. Jeez, that was exhausting. Niipä huonoja ihmisiä. No niin, katsotaan day 2. Proceed 7. Nice. 7 euroa, 0 mistakesia. Oh my. Mä saan vaikka mania täällä. Everything's fine. Niinpä. Kuka antoi tuon kirjeen mulle? Kuolemako? Varmaan. Noin. Hei kuolema, mitä menee? How does it, bro? Tarkoitatko does it? How does it, bro? Mikä does? Go. Oh, how goes, bro? We're gonna get some people in line today with Salvation. Mikä Salvation on? I think it's free pass to the place or something. Your rulebook has more info. You may be ready to start to get started tonight. No, katsotaan. Salvation. A valid letter. Salvation must have one of these three cells. Siis pitää olla jotain näistä kolmesta, että voi saada a free pass. Heavenin, nice. You must be free past the good place. Oh my god, niinpä on lukettava. Valid if the doesn't need a record of virtues and sins. Okay, people may try to forge letters of salvation and swear name, ID and seal are all valid. Okay, mä tain olla valmis. Mä tain olla valmis, joo. Ja mun pitää muistaa kaikki nuo kolme, okei. Okay. Eikö mun pitäis tällä, joo, tällä, noin. Noin, valmis! Menoksi!
Hey, the dead fox coming in your way. No niin. Nyt vaan pitää vaan odottaa. Hei! Hassu naama ihminen. I don't want to be dead. Can I go home? So, sä oot jo kuot ja meet uuteen kotiin. No niin. No, pitäis vaan katsoa tästä sun syntyä. Hetki. Tuo fikki. Tuossa on 2 ja 7, mutta tuossa on 6 ja 2. Se on oikein nimi, mutta... Tuo on väärä! Met hetkiin! Jii, oikein valinta. Mä nautin yhtään virheitä tässä. No niin. Hiropää. Hei, siis hiero hiuksi. Jeez, got some lights in here, dude. Ei nytten, okei. Okay. Lazy, ignored, rude. Okei, okay, pitää valita täältä. Headphone. Okei, okay, mä saan valita, mut so, kun soit... Kun haa... Mehe veljävä. Mehe venin. Ole hyvä. Häh? Oh, I think we, that they had more things than what? Mä en ymmärrä. Niillä, siellä oli 3. Niin se yksi virhe tehty hitsi. Hei, sun on oma. I'm so confused. Katsotaan, sun nimi on... Kaikki näyttää oikealta. Nai, nice, sä met heaveniin. Hyvä työtä, mene. Hommatatte. No niin, seuraava, kiitos! Seuraava tulee! Sulle seuraava! Hei, jävä! Well, it's not what I was expecting, but I don't know what I was expecting. Ne... Oh, adopted the homeless... No sä adoptoit yksi koditon lapsi, siis sun pitää mennä heavenin. Boom! Noin, tuu tänne, seuraava! Hei, hetki, ootko sä baldi? You have no idea how long that line was. On se pitkä? Se on vaan pitkä. Kello on pian tasalla. Kun kello on tasalla, muskel, sitten kuolema tulee. Joo, mä tiedän, se on varmaan pitkä, mutta... Hetki, ootko se baldi? Se oli jo vihreä paita päällä. Sä oot varmaan baldi. Katsotaan baldi. Näp! Jep, tiedettä! Mä oot se matikkaopettaja. No niin, menee! Hevenin! Baldi! Heippa Baldi, me Hevenin! Noin! Boom! Tehty! Ei kuolema, mitä menee? Hey, we can go home now! Yes, nyt voi katsoa TV:tä! Great job! Work, my dude! Kiitos! Kiitos! Kuolema on niin kiltti! Toivottavasti kun mä kuolen, kuolema on kiltti mullekin. Noin! Oh god, mä tein yksi mistake on -10 rahaa, oh god. Take your time, you have the rest of eternity. Mua aika paljon rahaa muuten. Aika paljon rahaa. Aika päivä nyt on? 4. päivä. Hei kuolema, mitä menee jopa? Okei, tää lakata peli, mä en tiedä miksi. We have a new policy today. So, it's been decided that all millennials must be sent to the bad place. Mikä millennials? Hey, yeah, hey, I don't write the rules. Onks jotain pahaa? So check your rulebook for some more... Okay. Mä tiedän mitä pitää tehdä. Siis... Okei, okay, tämä sitten pitää vaan toi sivu. H. Okay, return the report. Amelius must be the bad place. People born between the years of are constituted millions. What? Ihmiset, jotka välillä noissa kahdessa iässä, niinku vaikka niinku 1925-vuotiaat, siis 5, 6, 7, 8. Oh my god, se mun pitää... Oh, tää on raakaa. Tää on huono juttu. Ei, dead fox, come your way. Kuka tekee näitä sääntöjä jopa? Kuka? Kuka tekee näitä sääntöjä? Hei. I don't want to die. Wait. Sä kuolit jo. Only lazy ignorant dog. Drugs. Katsotaan sun ikää. Katsotaan tätä ikää mitä. Jep.
Tuot mennä hyvään paikkaan. Jep, sä oot mennä hyvään paikkaan. Heippa! Mä tykkään sun hiuksesta. Onneksi se on hyvä. Noniin. Seuraava. Hei, jalkaan pois. My wife is next in line. She did something pretty bad stuff. I'm begging you, let her into the good place with me. I could bear standing eternity without her. Onko seuraavana? Noks olkoon? Sä oot hyvä mies. Mene hyvään paikkaan. Siis, missä se vaimo on? Aio pitää päättää kelloa. mun vaka. Oh, tuo sen vaimo? Miks on niin näköinen? Nice bill. Oh, kiitos. Stone. Oh no! No mä oon sitä mun työnsi, mun pitäisi vielä tekkiin, mutta se jätkä haus se... Mene Heveniin! Se mies haus sun mies haus sut sinne! Hetki, toimi! Wow! Nyt se vaimo mies voi... This journey has been so boring! Uhu mies! Uhu! Okei, okay, let's see... Hammy Taylor... Hammy Taylor... Hammy Taylor, hyvä nimi! Mene Heveniin! That just belongs in trash! Dead in Eva... What the fuck? Mutta mä näin... Ja sama, yksi mistake. Yeah! Eight, we can go home now. Yeah, kotiin. See you tomorrow, bro. Älä kutsu mua broksi. Hetki, thank you. Oh, katso, mä sain nuotin sitä jätkästä, jota mä toin sen. Se... Thank your time, you have rest of... Katso! Oh, mä vein sen vaimon Heveliin sen kanssa, ja hän ottu... Moni joo, että mä vein sen vaimon Heveliin sen kanssa. 200 euroa mulla, nice! Mä sanon ne manit. Päivä numero 5! Hei, kuulemma. So we had some teachers complaining to us, see? They weren't satisfied with our education, criteria for good place entry. So yeah, we now have minimal GPA for the good place, basically. Oh my god, I mean this is eternal happiness, not a hacking college. Niinku oikeesti, niinku ihmiset pitää niin paljon vaivaa, että ne pääsee hyvälle Heveniin. Oh my god, niin paljon vaivaa. Your book has more info as always. Ring the bell when it's dead due time. Okei. Okay. No niin. Katsotaan ihmisiä, katsotaan mitä uusia juttuja, katsotaan age. Hetki, oota, ups, väärä paikka. Records a valid. Good place. A record the valid. All HD minus or higher. Shows one. Souls with one or more F grades must be se... Siis F-t ovat niinku huonoja. Siis jos on F, sitten pitää mennä hekkiin. Okei. Okay. Let's do this. Jep, menoksi! Tuntuu pahalta, siis... Okei. Okay. Hei! Hieno naama! Hei, this place is cool! Kiitos! No niin, vaat... Kaksi kertaa! Hei, Baldi! What's the deal with that dead guy? En tiedä, Baldi. Joo, sulla... hetki... Age of Between... Mun pitää viedä sut hekkeen, koska sua saat Between loikat, sori! Tuntuu palata vielä hyvän ihmisen pois. Noin, tuka! Hei, hieno kampous! I'm so confused! Niin minäkin. Sä oot huono ihminen. Mitä sua on huono arvo? Tuu! Oon parempi koulussa ensi kerralla!
Onks hetki, hän ei saa toista mahdollisuutta koulussa. Haha. No ei, jäbää, mitä menee? This journey has been so boring. Haha, mun ei. Leo, sitten tämä. Ei, bye. Jome Hevelin. Ensimmäinen Heaven juttu tässä päivässä. Jatketaan. Tuu tänne, suuraviimeinen! Hei, hassu naama. This journey has been so boring. Joo, kuulin jo sen. Okei, kutsutaan. Elizabeth. Hetki, siinä on sama numero. Tuu jo sama numero kuin tässä. Hetki, siinä ei ole sama numero. Ihmiset yrittää feikata niiden numerot. Hei, mitä menee? Ota naama. I want to die, wait. Sä kuolit jo. Between, no I got... Älä huoli, sä met Heavenin. Viimeinen Heaven matka tässä vid. Viimeinen Heaven matka tässä päivässä. Noniin. Well, looks like we're done for the day. Yeah! Great work, my dude. Kiitos. Mä työskentelen tosi kovaa. Stone, day 5, sit 6, yep, mistakes 0! Yes! Savings! Plans! Take your time, you have a rest! The rest of eternity! Nice! Mikä päivä nyt on? Päivä numero 6. Hey! Body, I got some good news and bad news. Kerrasi hyvät uutiset jopa. The good news is the millennial thing is no longer a thing. Yeah, it was dumb. Joo, tiedän. Kuka teki nuo jutut? Niinku, kaikki ikät pitäisi meillä... Niinku, ikät ei pitäisi olla niinku tarkoitus. Niinku, mennä Heavenin tai Hekkin. The good place is open to all ages again. I guess a lot of people complained. Tietenkin. Se on niinku tyhmä sääntö. And the bad news is the grade requirements have been raised to a C. So I give the bell a big high five when you're ready to start. High five! So onko tässä mitä uutta? Oh! Okei, nyt tuo poissa, mutta D plus or lower. Okei. D minus ja D ovat hekkimenoja. Hey, did folks coming your way? Nice! Odotetaan. Hei, jäbä, mitä menee? You have no idea how long the line was. Haha, kyllä tiedän. No niin. Odotetaan. Drugs. Älä huoli, sä met Heavenin. Heippa! Boom, no niin. Hyvät hänellä oli aat siellä. Noniin. Noin, katsotaan mitä sulla. Ja kampos. A man named Edward Iverson responsible for murdering my friend. For whatever reason his papers say otherwise. He is in a line. Edward Iverson. Mä yritän muistaa. Edward sent him to the bad place. Yritän. Se sinut. A plus A minus. Joo, sä otat hyvältä jäbä! Hyvä työtä! Mene Heaveni! Oh no, I think... Oh, come on, mikä virhe tein tällä kertaa? Come on! Noi, tule! Hei! Sofia! Wow, mä en tiedä mun sisko tässä pelissä. Mut sulla on niin paljon F-jä! Oh my god! Totas mun oikea sisko ei oo noipa affaa. Wow, aika affaa tolla ihmisellä. No ei! Uhu! I want to die, wait! Hiu! Oi, legon! B! Hyvä ihminen, sä oot hyvä ihminen. Mene Heaveniin mun mies. Joo, anna mua vaan tuo juttu, no niin. Ivan. Seuraava. Hei, kaljumies. I wonder that's been it.
that door I'm standing on. Edward Iverson. Hei Edward. Rude. Täällä on hyvä ihminen hetki, old Edward. Iverson. Edward. Ei, hän on kyllä hyvä ihminen. Hän on kyllä hyvä ihminen. Mutta hän halusi, että mä vien hetkin. Mutta se jätkä oli huono ihminen, koska hän itse meni hekkiin, siis. Pitää katsoa tarkkaan. Joo, hän on ihan hyvä ihminen. Mitä mun pitää tehdä? Pelottavaa. Rude. Soitte oikein. Mene hekkiin! Boom! Hän näytti niinku baldilta, enkä tykkää baldista. Boom, tehty! Hey, we can't go home now. Yay, takas kotiin. See you tomorrow, bro. Mä en oo bro vieläkään. Lopeta mun kutsumaan braksi. You made the right choice. Muissa se oli huono, hän oli hyvä ihminen. Balance. Mä sain kaksi väärin. En ole niin ylpeä itsestäni siitä. Mun pitää keskittyä ennen paremmin. Mutta viimeinen päivä. Viimeinen päivä. Good morning, man. Day 7. You're doing great. Great job. Tää on viimeinen päivä mun työssä ja mä... I report guard situation where you don't necessarily need a good grade to live a successful life, right? Totta. That's why we now accept trade Crescent as altered to report card. As always, check on your rulebook, bell when you're ready. Totta kai. Katsotaan mitä uutta ja toivottavasti sinut ei mahtava uutta. Okei, okay, valit. Okei, siis siellä kortissa pitää olla yksi näistä. Että pitää olla niinku yksi tällainen. Siis valid, so valid a date of birth. Okei, mä tiedän nyt homman, noni. I don't want me. Hey, dead frogs coming your way. Noniin, katsotaan mitä kenellä nyt on täällä. Hei. I don't want to be dead. Can I go home? Mä annan sun uuden kodin. No, katso. Tuossa on huijosnimi. Eikä me tykkätä huijosnimiä tässä paikassa. Huijosnimet on surkeita. Seuraava jatka. Oh my god. I'm so confused. Tykkäs niin vihainen näköinen. On no, niin, CD life. Sä pelasti yksi ihmisen elämä, siis se varmaan vie sun tarpeeksi hyvää heveniä vai mitä? Jep, sä pelasti yhden ihmisen elämän, mutta sä teit enemmän huonoja juttuja kuin hyviä. Hei, hassu hiuksia jatkaa. Wow, is this the afterlife? Am I really dead? Joo, sä oot oikeesti kuollut. Tuossa on trading card, mastercard, jep, tuolta oikealta. Kaikki näyttää hyvältä, jopa. Born. Joo, kaikki näyttää hyvältä, jopa. Heavenin! Hyvä valinta. Seuraava! Hei! Setopalti. Well, it's not what I expected, but I don't know what I was expecting. En mäkään. See... Bailey. Nice. Joshua Bailey. Joo. Oikein juttu. Mene pois, heipä. Niin helppo. Tää työ on niin helppo. Seuraava. Noniin, katsotaan mitä saa. Hei. I'm so confused. Ootko sä ensimmäinen ruskeihoinen täällä? Sä et olla ensimmäinen. James Bell? Hetki, sun nimi ei oo James Bell? Mä oon se aiemmin jatkan sukulainen, mut sä käytit feikki nimeä! Mikä tyhmä ihminen? Ja loppui!
Hey! Yo, you made it through the a whole week! Excellent work! Kiitos. That wasn't so bad, right? Ei! Ei ollut niin paha. Day 7, processed. Total, yee, mistakes, total 4. Accuracy, nice. Thank you so much for playing! Totta kai mä pelasin tätä peliä, koska tää peli on mahtavaa. Niinku tää peli on oikeesti mahtavaa. Jos haluatte pelata, näkyks Petyä pelasi tässä videossa, menkää Crazy Gamesiin ja kirjoitkaa Funny. Funny Games. Ja sitten te löytätte ne kaksi pelit, koska mä ajattelin pelata hassut pelit, mutta näköjään ei. Muuten, jos tykkäsit tästä videosta, laita peukku! Ja muuten, myöhemmin tänään, mä aion pelata joku kauhupeli tää kanava, joka ei ole Baldi Basics. Koska mä pääsin jo kerran sitä. Se oli hirveä peli, mä inhosin sitä peliä. Mä inhosin joka sekunti siitä. Mutta pelata toista kauhupeliä, se on robotteita. Ja te toivotte tietää, mitä mä tarkoitan, mut joo. Laitkaa peukku tähän videosta, ja tilatkaa mun kanaa. Hetki, laitetaan peukku tästä videosta, tykkäsit tästä videosta. Sori, se oli näin pitkä, mutta jos katsoit tätä videota loppuun, kiitos tosi paljon. Ja tilat mun kanaa, jos tykkäsit tästä kanavasta. Ja mä oon Mr. Gamer Finn, ja me nähdään tässä videolla. Heippa! Mutta jos tämä video ei välttämättä ylsää, olen pahilla, niin heippa!